No niin, tämmönen koru löytyy kans. Laita jossain vaiheessa myyntiin kanssa. Tervetuloa seuraamaan videota. Jos et kattonut viime videoa, niin kannattaa katsoa. Siinä kerrottiin niistä neljästä planeetasta. Mitkä varuntietojen mukaan on pleiadilaisten asuttamia taiketa kiertävän tähden ympärillä? Siellä pleiadeissa on ilmeisesti muissakin elämää muuallakin, mutta siinä viime videossa kerrottiin tosiaan taiketaa kiertävän tähden planeetoista, niistä neljästä. Ja tässä kerrotaan sitä, kun ne tosiaan kolonisoi niitä planeettoja, ja ne lähti sinne sen Lyran ja Orionin välisen sodan jälkeen, levittäytyi, ja se vei noin 300 vuotta ennen, kun ne pääsi sinne löysi taiketalta semmoisia planeettoja, mitkä oli asumiskelpoisia taiketa kiertävän tähden ympäriltä. Ja nyt kerrotaan sitten tästä. Pistän tästä, ettei tule ääni. Kerron sitten tarkemmin tästä Procyonista, mikä oli yksi niistä planeetoista. Eli nehän kolonisoi Erran, Temmerin ja Procyonin ja Dakoten. Ja tosiaan itse sitten nimesi ne näillä nimillä. Mä oon suomentanut tuosta, Svarulla on video siitä. Ja tää on Procyonin ensimmäisten uudisasukkaiden kauhea loppu. Eli tää on semmonen oppikirja esimerkki heillä siitä, miten ei kuulu kolonisoida toisia planeettoja. Pitää ottaa kaikki asiat huomioon, ja tässä ei otettu, tässä tehtiin isoja klassisia virheitä. Niin käydään tämä tarina läpi, mitä Svaru on kertonut. Mä oon tosiaan suomentanut tämän aamulla tässä tekstinä. Eli Procyon on kolmas planeetta, joka kiertää pleiadilaista taiketa tähteä. Se tunnetaan myös nimellä 19 Tauri, eli tämä ilmeisesti on meidän tähtikartoissa, joka on binäärijärjestelmä yhdessä valkoisen kääpiötähden Sadikleia, eli 19 Tauri B:n kanssa. Eli Procyon kolmas planeetta, joka kiertää pleiadilaista taiketaan. Se tunnetaan myös nimellä Tauri 19 Tauri, joka on binäärijärjestelmä yhdessä valkoisen kääpiötähden Sadikleia, eli 19 Tauri B:n kanssa. Okay. Eli noin joku voi tarkistaa, jos haluaa, niin eli Pleiadian taiketa, tähtijärjestelmä, tai miksi sitä kutsutaan? Pleiadit on se galaksi ja sitten tähtijärjestelmä, kun tämä on tähtijärjestelmä, missä me ollaan myös, eikö se ole, niin kuin aurinko nähdään. No kuitenkin, niin se menette sinne taiketaan katsomaan, ja sitten siellä pitäisi olla semmoinen kuin 19 Tauri. Tässä puhutaan binäärijärjestelmässä yhdessä valkoisen kääpitehden Sadikleja, eli 19 Tauri B:n kanssa. Eli ilmeisesti se taiketa sitten tuo sinne valoa, mutta sitten myös tämä toinen tähti, eli tämä Sadikleia. Eli 19 Tauri B. Okay, no. Nämä on mulle vähän uusia asioita, mä en hirveästi tähtitieteestä tiedä, mutta aina opiskella lisää. Selvittääkseni asioita sanoin yhdessä äskettäisessä videossa, niin tämä Svaru kertoo, että Procyon planeetalla ei ollut mitään tekemistä Procyon tähden kanssa. Tutkiessani planeetan historiaa löysin uutta tietoa siitä, miksi sitä kutsutaan tällä tavalla. Eli tämä Procyon planeetta, mistä nyt puhutaan, ei ole sama kuin se Procyon tähti, mikä tunnetaan meidän tähtitieteessä. Taiketaan kiertävä Procyon planeetta on saanut nimenä siitä, mitä ensimmäiset ihmiset, jotka löysivät, eli tässä puhutaan nyt ihmisistä, kun on muita ihmisiä myös kuin me, mitkä on tällä planeetalla. Eli on tätä ihmispoolia, eli on pleiadilaiset ja muut, mitä tässä puhutaan niistä. Ilmeisesti niin. Taiketa takia tämä Procyon planeetta on sanonut nimellä siitä, mitä ensimmäiset ihmiset, jotka löysivät ja kartoittivat sen kauan sitten, päättivät kutsua sitä. Eli ne tietysti, mitkä se löysi ja kartoitti, niin päätti kutsua sillä nimellä. Ja ne olivat prosionilaisia tutkimusmatkailijoita, jotka olivat hyvin kaukana tähdestään Procyonista. Eli kun nämä kolonisoi tämän planeetan, niin nämä ei ollut siellä ensimmäiset, eli se oli nimetty jo heitä ennen sitten ilmeisesti näköjään, niin prosionilaisten tutkijoiden mukaan, jotka on ollut sieltä, tullut sieltä Procyon tähden läheltä, eli siellä on myös sitten porukkaa. Kaukana tähdestään Procyonista, jota kutsutaan myös nimellä Alpha Canis Minoris. Ja planeetastaan, joka on Canis Minorin tähdistössä, joka on pienempi kahdesta Orionin metsästäjän koirasta yötaivaalla. Eli se on Canis Minorin tähdistössä, joka on pienempi kahdesta Orionin metsästäjän koirasta yötaivaalla, eli on nimetty sillä vissiin. Okay. He kartoitti planeetan, mutta he ei vaatinut sitä itselleen, eikä heistä ole sen enempää tietoa, muuta kuin mitä tämä kertoo tässä. Jotka olivat kartoittaneet muita 19 Tauria kiertäviä planeettoja. Eli ne on
muita 19, 19 tauri on se, mitä ne on. Joo. Tämä kesti kauan ennen kuin ensimmäiset lyyralaiset uudisasukkaat saapuvat Taiketaan, eli ne on nimenny ja löytynyt sen, se on niin kuin löydetty heitä ennen. Sen takia se on prosion. Kun tähtialuksen miehistö saapuu uudelle ja aiemmin tutkimattomalle planeetalle, heidän on noudatettava tiukkoja tutkimuskäytäntöjä saadakseen selville, mitä vaaroja siellä voi olla. Eli näin tehdään, kun tullaan uusi planeetalle. Ensinnäkin heidän on tutkittava sen ilmakehässä olevia alkuaineita ja kemikaaleja nähdäkseen, kuinka sopiva se on hengittää ihmislyyralaisille. Eli nyt puhutaan nimenomaan lyyrasta. Ja meidän geenipuoli on myös lyyrasta alun perin. Eli nämä on samaa porukkaa, pelilaiset. Eli he tarvitsevat myös happea, kuten me. Ja tietynlaiset olosuhteet. Eli ne tutkii tietynlaisia ilmakehässä olevia alkuaineita ja kemikaaleja. Ne näkee, että kuinka hyvä se on hengittää ihmislyyralaisille. Suurin osa planeetoista, jotka ovat ilmeisesti asumiskelpoisia, hylätään niiden ilmakehän koostumuksen vuoksi. Eli jotka vaikuttavat, okei, no nämä on ehkä asumiskelpoisia, no okei, se ei olekaan sitten se ilmakehä, ei olekaan soveltuva, niin sitten ne hylätään, koska ei siellä voi sitten asua. Aina aika järkevästi. Vaikka se olisi sopiva monimutkaisen elämällä yksinkertaisesti siksi, että siellä ei voi hengittää, niin sen takia monet hylätään. Ilmakehän jälkeen, ja vaikka sen tutkimus antaakin tutkijoille monia tärkeitä vihjeitä siitä, millaista ekologia planeetalla on, heidän on seuraavaksi tutkittava sen biologiaa tarkasti ja etsittävä kaikenlaisia vaarallisia lajeja alkaen kasveista ja sienistä, niiden itiöineen ja siitepölystä ja siemeniä ja mitä tahansa uusia ja tuntemattomia lajeja, jotka voivat olla vaaraksi planeetan tutkijoille ja tuleville uudisasukkaille. Seuraavaksi heidän on tutkittava sen suurempia ja monimutkaisempia eläviä organismeja ja eläimiä ymmärtäkseen, mikä on uhka ja miksi. Eli kasvusto tutkitaan hyvin tarkkaan, kaikki itiöt, sienet, kaikki tutkitaan, että onko vaarallista esimerkiksi ihokosketuksessa ja muuta. Sitten kaikki sen alueen eläimet ja muut, mitä voidaan tutkia, niin niitä pyritään ymmärtämään, että mitkä on vaaroja ja mitkä ei. Ensimmäiset lyyralaiset siirtolaiset sitten nämä pakeni tosiaan näitä matelioita ja pitkiä harmaita, ja se takaa jo kesti kauan ja monia vuosia, ja se porukka jakautui eri suuntiin. Eli tämän Orionin sotien ja suuren laitumisen aikana niin saapui sitten ensimmäisen planeetalle, niin kuin aikaisemmalla video kerrottiin, että se oli se Temmer, mihin ne saapui. Ja se oli superasuttava planeetta. Siellä ei ollut mitään uhkia. Ja se oli lähinnä kaikista lähimpänä sitä taiketa tähteä. Joo, eli Temmeri saapui. Ja sitten Temmer on äärimmäisen ystävällinen ihmislyyralliselle biologialle kaikki mahdollisin tavoin. Eli siellä oli puhdas, hapekas ilmakehä. Siellä oli hyvä ilmasto ja se oli symbioosissa planeetta. Se ei ollut kauheasti mitään niin saalista eläimiä ja muita. Ja se ekosysteemi toimi siellä hyvin. Siellä oli hyvin vihanneksia ja kasveja ja hedelmiä, mitä pystyi kasvattaa ja niin edespäin. Temmerillä ei ole petoeläimiä. Siellä ei ole petoeläimiä, niin kuin mitään isoja vaaroja ei ole. Tuskin missään on mainitsemisen arvosta myrkkyä, ja sen kasvi- ja eläinelämä on ystävällistä tai neutraalia ihmisen lyyralaisen elämälle. Temmer on suunnilleen niin lähellä ideaalisen planeetan käsitystä kuin voi päästä. Eli ne on löytänyt aika semmoisen tietynlaisen paratiisin, toi Temmer. On niin kuin todella asuinkelpoinen planeetta. Esimerkiksi maapallokin on aika paratiisi, mutta täällä on ne ongelmat, että täällä on maanjäristyksiä, tsunameita, kaikki tämmöisiä, mitä sitten tulee, että ei niin kuin pitkällä tähtäimellä ole kauhean asuttua planeetta. Tietysti täällä voit asua jossain 10 vuotta, 20 vuotta, ettei tapahdu mitään, mutta jos mietitään vaikka 100-200 vuoden elämää, niin että monet sukupolvet, niin kerkeä tulee useita maanjäristyksiä. Mutta toi Temmer on sitten vähän parempi mesta esimerkiksi. Ja sitten se oli hyvä planeetta, niin tämä vähän pohjustaa sitä, että mitä oletettiin tästä prosionista. Mutta ensimmäiset lyyralliset uudisasukkaat, jotka myöhemmin alkoivat kutsua itseään taiketalaisiksi, pitivät tätä planeettaa erittäin mukavana ja ravitsevana heille, ja jonkin ajan kuluttua he alkoivat oman turvallisuuden vuoksi tutkia ja kartoittaa Taiketan tähtijärjestelmän 3 muuta planeettaa. Seuraava planeetta, jota he tutki, oli Erra, eli he ajattelivat, että he ei asuttaudu vain yhdelle planeetalle turvallisuuden vuoksi, levittäydytään useammalle, että jos ne repet jossain vaiheessa tulee vaikka sinne tai löytää ne, niin oli semmoista uhkaa. Ja, eli ajateltiin sitä historiaa sillä tavalla, että nyt olisi niin kuin järkevä selvitymisen kannalta levittäytyä useille planeetoille. Ja seuraava, jonka löysi, oli sitten Erra.
Ja he huomasivat suureksi ilokseen, että se on myös planeetta, joka on melkein täydellinen paikka asua. Ainoa ongelma oli erittäin kylmät talvet siellä. Mutta tutkittua sen biologiaa, ne huomasivat, että se on paljon samanlainen kuin Temmer, symbioottinen ja ystävällinen ihmisyyralaisille, eikä siinä ollut mitään vaarallista mainitsemisen arvoista. Oli odotettavissa uudet taigetalaiset omistivat planeetan sivilisaatiolle siirtyessään Prosion planeetalle. Eli ne halusivat sitten omistaa Prosion planeetan, ottaa sen, niin kuin kolonisoida sen. Se oli niin kuin seuraava kohde. Se oli kolmas taiketaan kiertävä planeetta. Ja vaikka varhaiset taiketalaiset oli lähettänyt sinne luotaimia ja laivoja kartoittamaan Prosionia sen kiertoradalta, siis näitä avaruuslaivoja ja luotaimia, niin ne ei kuitenkaan tutkinut tarpeeksi sitä sillä tavalla, tarkasti tällä tavalla. Ja olisi ollut niin kuin, siinä olisi pitänyt käyttää enemmän aikaa, se olisi pitänyt tehdä paljon tarkemmin ennen kuin sinne lähetetään niin kuin porukkaa tutkimaan. Koska ne teki sen pikaiset tutkimukset, sitten ne suunnitteli silloin, että ne lähettää sinne aika pian 50 miehen ja naisen tutkimusryhmän. Tutkimusryhmä, missä on miehiä ja naisia 50 kappaletta, että joo, lähetetään sinne, että tämä nyt vaikuttaa, että varmaan tämäkin on aika mukava planeetta. Mutta tämä oli kauhea virhe. Koska historiallisten aikakirjojen mukaan he pitivät virheellisesti itsensä selvyytenä, että Prosionin biologia olisi myös symbioottista ja ystävällistä, kuten sen kuten taiketaan kiertävällä kahdella muulla planeetalla, Temmerillä ja Eeralla. Loppujen lopuksi Prosion olikin kuitenkin erilainen, ja ne ajattelee, että no miksi kun ne muutkin on, miksi se olisi erilainen, kun ne kuitenkin on samassa tähtijärjestelmässä, mutta se oli suuri virhe olettaa noin. 50 taiketa matkailija miehiä ja naisia saapui Prosioniin kahdella pienellä tähtialuksella, jotka ovat samankaltaisia kuin nykyään käytetty hävittäjäluokka, eli vaikkakin paljon primitiivisempi. Eli nykyään niillä on tietynlainen hävittäjäluokkaa, mitkä vastaa noita aluksia, mutta ne on nyt vielä kehittyneempiä nykyään. Mutta silloin se teknologia oli kuitenkin, oli sen aikaisia tähtialuksia. Ne asetti perusleirinsä rauhalliselle rannalle lähellä planeetan päivän tasaajaa. Eli siellä oli semmoinen mukava ranta, minne ne sitten meni. Ja heidän leirinsä oli tehty kokoontaittuvista valmiiksi rakennetuista rakenteista, jotka voivat liittyä toisiinsa useilla tavoilla muodostaa suuremman rakennelman ja voivat myös laajentaa sen kokoa joka suuntaan, koska voidaan lisätä modulaarisella tavalla. Vähän niin kuin Lego-lelut. Lisätään tätä jutun. Tuosta oli jäänyt suomennoksessa yksi juttu pois. Okei. Okay. Niin eli ne oli sellaisia niin kuin valmiita palasia, mitkä pystyy kokoon taittamaan tai avaamaan sille helposti ja liittää toisensa eri muodostelmiin. Niitä pystyy rakentamaan vähän niin kuin Lego-leluja. Vaikka he huomasivat voimakkaan painovoiman siellä, niin nämä uudet tutkimusmatkaajat ei pitänyt sitä suurena ongelmana. Joten ensimmäiset päivät olivat tyynejä ja rauhallisia ja täynnä toivoa ja odotuksia planeetan kolonisaatiosta. Mutta pian kuitenkin ongelmia alkoi tulemaan. Eli siellä oli muun muassa hyönteisiä, muun muassa tämmöisiä suuria, aggressiivisia, myrkyllisiä ampiaisia, mitkä pisti niitä miehistön jäseniä. Ja ne oli tosiaan myrkyllisiä, ja ne oli vähän ongelma siinä. Tämä vaati sitten kaksi ensimmäistä tutkijaa menetti henkensä sen jälkeen, kun heitä pistettiin. Niitä pistettiin massiivisesti ja niitä ei keretty sitten siirtämään sinne perusleiriin kautta tukikohtaan, missä ne olisi sitten saanut paremmin apua, niin ne kerkesi kuolemaan. Ja näyttää siltä, että ensimmäisillä tutkimusmatkailijoilla kesti liian kauan huomata, että vaikka suurin osa Prosionin biologista on myös symbioottista, monet muut elämänmuodot ovat loisia ja jopa lihansyöjiä ja täten erittäin vaarallisia. Eli siellä oli tämmöisiä myrkyllisiä ja lihansyöjä lois niin kuin hyönteisiä ja muita, mitkä ei ollut kauhean kivoja, sanotaan ne. Ja vaikka niitä oli varoitettu tästä Prosionin vaarallisista lajeista tämän valitettavan tapauksen yhteydessä, eli kun tämä tapahtui tämä eka, että niitä pistettiin, niin ne pisti tiedon sitten jakautuu. Eli varoitettiin, että hei, nyt tämä ei olekaan ehkä niin hyvä homma. Niin ne jatkoi silti planeetan ja monien sen alueiden tutkimista. Eli ne muut ryhmät ajattelivat, että okei, no tässä kävi pieni käämi, mutta pistetään puvut päälle ja lähdetään tutkimaan. Eli ne varustautui vähän paremmin, mutta vieläkin teki virheitä. Ne päätti liikkua jalan siellä, koska ne rakasti patikointia, ne tykkäs
tehdä peissejä eri paikkoja, tutkia ympäristöä, liikkua jalan. Ja kun viikot alkoi muuttua kuukausiksi, alkoi huomata, että Prosionin kesä oli äärimmäisen kuuma ja kostea. Eli siellä on tietysti erilainen kierto, siellä on erilaiset lämpötilat ja muuta, mutta tässä nyt puhutaan niin kuin kesäsanaa käytetään, koska kaikki tietää, että se lämmin kausi. Sori, pitää yskätä. Se kesä oli äärimmäisen kuuma ja kostea. Satoi joka päivä, mikä jätti sitten leirin semmoiseksi tukoksi ja täyteen mutaa. Tosiaan se leiri tuli täyteen sitten mutaa sen takia, kun satoi paljon. Ja sitten tämä vertaimevien hyönteisten määrä alkoi räjähtämään myös, koska sateen takia isoihin määriin, ja he ei ollut koskaan nähnyt aikaisemmin semmoista. Tämä johti siihen pisteeseen, jossa oli lähes mahdotonta mennä ulos ilman suojavarusteita, mikä teki tutkimista erittäin epämukavaa kuumien olojen takia. Et sit, kun oli todella kuumaa, niin oli ehkä vähän ikävää olla sit puvustus päällä, mutta piti olla, koska ne hyönteiset oli niin vaarallisia. Kun tämä sää sitten muuttui ja alkoi viileneen, he jatkoivat jalan tutkimusmatkaa, jossa eräänä päivänä he törmäsivät laumaan lehmän kaltaisia olentoja, joita suuret petoelämät olivat syöneet kamalalla tavalla. Eli löytyi semmoisia niin kuin lehmän kaltaisia olentoja, mitkä oli ihan niin kuin palasina, niitä oli joka puolella niitä palasia siellä. Ja niitä oli selvästi syöty. Ne ei ollut koskaan ennen nähnyt tämmöistä niin kuin tuhoa. Ja vaikka tämän toteaminen oli heille hyvin hälyttävää, he katsoivat, että isot kissat, periaatteessa panterit, oli hyökkäyksen toteuttajana. Epäilee tapaa, jotain niin kuin panterin kokoisia on käynyt täällä. Ja oli havaittu, että jotain tämmöisiä asuttaa niin kuin sitä planeettaa. Vaikka he olivat sitten epäonnistuneet huomata, että tällainen hyökkäys lehmäpopulaation tuhoaminen yhdellä suurella iskulla on epätyypillistä suurten villikissan käyttäytymistä. Että se ei ole kauhean yleistä, että tämmöinen niin kuin iso lehmäpopulaatio niin kuin vaan poistetaan niin kuin isolta alueelta. Että se on niin kuin, ei ole ihan tämmöisillä panterillekaan kauhean tyypillistä. Eräänä onnettomana yönä, kun kaikki 48, eli 42, mitä oli jäljellä, uudisasukasta nukkui modulaarisessa perusleirissä, alkoi kuulla ulkopuolelta outoja liikkeitä, mukaan lukien paukutusta, ikään kuin joku haluaisi murtautua sisään heidän metalliovistaan. No sitten lähdettiin 4 vapaaehtoista, kaikki miehiä isossa varustuksessa, ne päätti mennä sitten ulos katsomaan, mitä tapahtuu. Ja siinä oli sellainen ongelma, kun vaikka ne oli raskaasti aseistettu ja valoinheittimen ja muiden kanssa, niin kaikki raskaasti aseistettuina ja valoinheittimen valaistuessa ja yöleirin ympärillä. Kun he poistuivat, he eivät olleet edes sulkeneet modulaisten rakennusten ovea, kun heidän kimppuun hyökättiin. Eli ne avasi ne ovet, ja siinä vaiheessa sieltä tuli jo sisään. Niin kuin, ne ei kerennyt niin kuin huomaamaan sitä, että se oli todella nopea. Ja ne sitten koitti pitää porukkaa poissa, mutta niitä oli paljon niitä petoeläimiä. Siinä heidän kimppuun hyökkäsi suuri lihansyöjien häijylauma. Ja tämmöisiä olentoja he ei ollut koskaan ne nähnyt, he ei ollut koskaan ne tavannut. Nämä oli heille ensimmäinen kohtaaminen. Oli heille täysin tuntemattomia. Nämä kauheat olennot oli laihan karhun kokoisia, mutta niillä oli suuret hännät ja suuret lyhyet krokotiilisuut. Eli ne oli niin kuin tämmöisiä laihan karhun kokoisia, mutta ne oli reptiliaani lihansyöjä olentoja. Niillä oli semmoiset isot krokotiilisuut, täynnä teräviä hampaita. Ne liikkuu erittäin nopeasti kaikilla 4 jalalla ja sitten ne astuu tänne modulaarisen rakennuksen sisällä, teki sinne hyökkäykseen. Ja alkoi syömään siellä näitä valmistautumattomia taiketalaisia, joilla ei ollut suoja-asuja ja muita päällä, kun ne luulivat, että ne on siellä suojassa. Eli tässä tehtiin iso virhe, että ne avasi ne ovet ja meni katsomaan, mikä homma. Että siellä, ne ei osannut valmistautua siihen, että siellä tulee niin iso hyökkäys. Ja nämä yletettiin täysin. Useimmilla ei ollut mahdollisuutta selvitä sitten. 5 miestä ja 2 naista onnistui parrikoimaan itsensä yhteen keittiöiden takana olevista säilytyslokeroista, jossa he kesti tuntemattoman ajan sinä yönä, kunnes myös tulivat syödyksi. Korjaan tuosta vielä.
Nämä paarikoidut ovet romahti olentojen voiman alla, koska niitä ei oltu suunniteltu sellaiseen äärimmäiseen tilanteeseen. Että nämä modulaariset rakennukset ei ollut mitään maailman parhaita kuitenkaan. Ne oli kestäviä ja hyviä, tietysti parempi kuin meidän teltat, mutta ne ei ollut suunniteltu tämmöiseen juttuun. Eli tämä olisi pitänyt skannata alue paremmin ennen kuin sinne mennään. Mutta ne oli vähän liian seikkailuhaluisia nämä porukat. Ulkona kolme miehestä, jotka olivat alun perin menneet katsomaan, mitä tapahtuu, selvisivät lähinnä siksi, että he olivat täysissä varusteissa ja raskaasti aseistettuina kineettisillä kivääreillä ja plasmakivääreillä. Niillä oli tämmöisiä kineettisiä kivääreitä ja plasmakivääreitä, joilla he onnistuivat tappamaan useita olentoja, ja niillä oli hyvä suojavarustus, mutta eivät riittäneet pitämään kauhean hyökkäystä loitolla, koska nämä olennot sitten osa niistä pääsi ohittaa heidät ja pääsi sinne sisälle tosiaan. Lopulta nämä loput kolme miestä sitten juoksi viidakkoon yöllä ampuen heidän perässään olevia olentoja. He onnistu tekemään suojan kaatuneen purungon taakse, yrittäen silti päästä kahdelle pysäköidylle tähtialukselle. Pysäköidylle tähtialukselle lähelle hyökättyjä modulaarisia rakennuksia. Eli siellä oli aluksia siinä lähellä, koitti päästä sinne. He ampu tiensä viidakon läpi yöllä, mutta olentoja oli liikaa, joten he eivät voineet lähestyä tähtialuksia, jotka eivät tuolla ollut tarpeeksi kehittyneitä liikkumaan yksin heidän pelastamiseksi. Eli silloin ei ollut vielä sellaista teknologiaa, että voitiin kutsua alukset paikalle, että he olisi pitänyt mennä sinne ja ottaa sieltä yhteys sinne ylös ja lentää niin edespäin. Nykyään niillä on sellainen, että ne voi kutsua alukset paikalle, mutta silloin se ei ollut vielä mahdollista. Eli ne joutui sitten suojautumaan ja kun olen seuraavat kolmea henkensä puolesta taistelua miestä, he onnistuivat juoksemaan jyrkänteen rinteeseen, jossa he onnistuivat kiipeämään tarpeeksi korkealle tehdäkseen viimeisen selviin jäämistaistelun, kun he huusivat apua kommunikaattoriensa avulla. Eli ne pääsivät sinne semmoiselle niin kuin rinteelle, mistä he sitten sai yhteyden otettua. Paremmin oli siellä sitten suojassa. Miehet olivat loukossa kallion päällä olevan tasaisen tilan huipulla lyhyen matkan päässä viidakon maasta, ja heitä ympäröi aggressiiviset olennot, joita he eivät ole koskaan ennen nähneet. Eli tämä oli heille tosiaan uusi laji. Isot kissamaiset liskoolennot hyppivät toistensa päälle ja kiipesivät kalliolle päästäkseen miesten luo, jolla ei silloin ollut enää ammuksia, mukaan lukien plasmakiväärit, koska niiden voimakeinot olivat lopussa. Eli ne oli räiskinyt sinne matkansa, mutta siinä vaiheessa oli sitten lopussa. Heidän täytyy puolustaa itseään vain viimeisillä resursseilla, veitsillä ja miakoilla, jotka muistuttivat kuolta ja muorata japanilaisia katanoita. He kestivät useita tunteja aamunkoittoon asti, kun Erasta lähetetty hävittäjäluokan tähtialus vihdoin saapui heidän pelastukseensa. Alus ampui useita laukauksia alla oleviin olentoihin, jotka tuskin juoksivat karkuun, kun se kiersi poimimaan kolme elonjäänyttä. Aluksen eturamppi avautui ja miehet hyppäsivät alukseen, joka myöhemmin kiersi rakennuskompleksin, eivätkä löytäneet merkkiä taiketalaisesta elämästä. Myöhemmin samana päivänä Procyonilla saapui sinne muita aluksia raskaasti asetettujen taiketalaisten kanssa, joilla oli kauhea tehtävä tunnistaa, mitä oli useista ruumista jäljellä ja tutkia, mitä oli juuri tapahtunut. 45 ihmistä, miehiä ja naisia, kuoli siellä kauheana yönä, vain kolme selvisi hengissä taitoinsa ja raskaan aseistuksensa vuoksi. Itse asiassa 47 kuoli, kaksi kuoli aluksi niihin pistoihin ja sitten kuoli nämä 45 muuta noihin olentoihin, nämä kolme jäi sitten henkiin. Monet asiat johti tällaisen kauhean tapaukseen. Ensinnäkin kolonistit pitivät itsestään selvyytenä, että Procyonin biologia oli yhtä ystävällistä kuin Temmerin Erran biologia. Se oli kauhea virhe. He eivät ymmärrä, kaikkea siellä olevia olentoja, kuten he olisi pitänyt ennen sellaisen hauraan pystyvä, ennen kuin he pystytti sellaisen hauraan leirin. Ei olisi pitänyt pystyttää pysyvää haurasta leiriä sinne. Nykyään tiedetään, että hyökkäyksen suoritti ja teki planeetalle mateliapohjaisia alfapetoeläimiä. Eli ne oli mateliapohjaisia alfapetoeläimiä, jotka tunnetaan nykyään nimellä Kunahabullit. Eli Kunahabull on se taiketalaisten antama nimi tälle lajille. Niitä voidaan löytää käyskentelemässä yksin tai suurissa määrin, aivan kuten susilauma. Ne piiloutuvat päivässä aikaan Procyonin vuorten luoliin ja rakoihin, ja ne tulee ulos sitten metsästämään yöllä. Joo.
Eli ne menee piiloon vuorten luoliin ja rakoihin aamulla ja sitten yöllä ne tulee metsästämään. Niillä on hirvittävä taipumus tuhota saaliinsa. Niillä on hirvittävä taipumus tuhota saaliinsa lähes sukupuuttoon asti ja näin oli luultavasti sinä yönä, koska uudisasukkaat olivat luultavasti ainoa ruoka, joka heillä oli lähellä heitä. Ja he olivat varmasti hyvin nälkäisiä. Paikataan uudisasukkaat tutkivat aluetta huolimattomasti ja meluisesti jättäen selkeän jäljen läsnäolostaan sinne, minkä ansiosta heitä oli helppo seurata takaisin perusleirilleen. Ne ovat edelleenkin ongelma tai uhka Procyonin taikatalaiselle väestölle tähänkin päivään asti, vaikka ne ovatkin nyt tietyllä planeetan alueella, jota ei suositella tutkimaan. Eli ne on asuttautunut vähän paremmilla alueilla tuonne. Ja niillä on tietysti paremmat rakennukset siellä nykyään. Nämä olennot eivät ole Procyonin alkuperäiskansoja, sillä nykyään tiedetään, että ne asuvat myös useilla Orionin yleisen alueen planeetoilla. Joku luultavasti reptilianit kylvi heidät Procyoniin kauan sitten, mutta heidän motiivinsa on edelleen tuntematon. Ne ovat erittäin vahvoja ja joustavia, ja ne kestävät useita laukauksia ennen kuin ne kuolevat. Joka varmaan johtuu myös tuosta planeetan vetovoimasta, kun se on raskampi vetovoima, niin se vaatii raskaamman kehon myös lihaksista ja muista tulee paljon raskaampia ja kestävämpiä silloin. Tuolloin varhaisissa plasmakiväreissä oli voimakenno, joka vaikka se oli kokonsa nähden erittäin tehokas, oli rajallinen teholtaan. Nykypäivän taiketaan plasmakiväreissä on pieni nollapistereaktori virtalähteenä, mikä antaa niille lähes rajoittoman tulikapasiteetin ilman uudelleenlatausta. Maksimilaukauksen ollessa lähes 180 laukasta minuutissa, eli ne on vähän tehokkaampia, pystyy ampumaan 120 laukasta minuutissa. Ja niitä rajoittaa vain itse fyysisen aseen vastus ja kesto, joka lopulta kuluu. Mutta monien vuosien käytön ja lukemattomien laukasten jälkeen. Eli niitä voidaan käyttää useita vuosia, niillä voidaan niinku, koko ajan niinku käytössä. Ainoastaan sitten, kun ne niinku kuluu muutamien vuosien tai useiden vuosien jälkeen, niin sitten vasta ne voidaan heittää eläkkeelle. Tämä surullinen tapaus on nyt oppikirja esimerkki kolonisaatiovirheistä ja sitä opetetaan sotilashenkilöstölle ja tuleville tutkimusmatkailijoille Taiketan kouluissa. Sellainen video tuosta Procyonin kolonisaatiosta ja tuun sitten lisää kertomaan näitä taiketalaisten informaatioita tulevilla videoilla ja niin edespäin. Kiitos kun katsoit videon ja jos kiinnostaa avaruusaiheet, niin voi liittyä Suomen Galaktisen liiton jäseneksi ja niin edespäin. Ja näitä koruja löytyy edelleenkin skl.etsy.com. Tietää, siellä on paljon hienonäköistä settiä saatavilla. Kanava saa tilata, tietysti videosta saa tykätä, video saa jakaa eteenpäin ja niin edespäin. Pidetään lippu korkealla. Se on morjes, vespa kuittaa.